Raamattu tänään. Ajankohtaista puhetta Raamatun äärellä. Raamatun ja Uuden testamentin luetuimpia ja mielenkiintoisempia ja myöskin askarruttavampia kirjoja on Johanneksen ilmestyskirja. Sehän on Uuden testamentin viimeisin kirja ja se on täynnä mielenkiintoisia ja myöskin aika mystisiä profetioita. Ilmestyskirja alkaa näin. Jeesuksen Kristuksen ilmestys, jonka Jumala antoi hänelle näyttääkseen palvelijoilleen, mitä pian on tapahtuva. Sen hän ilmoitti lähettämänsä enkelin kautta palvelijalleen Johannekselle, joka vakuuttaa todeksi Jumalan sanan ja Jeesuksen Kristuksen todistuksen kaiken, minkä on nähnyt. Ja sitten tässä ilmestyskirjassa Johannes välittää ikään kuin tervehdyksen suoraan Jeesukselta tällaisten pienien lyhyiden kirjeiden muodossa. Näitä välitetään sen ajan 7 Aasian seurakunnalle. Tuossa jakeessa 4 Johannes kirjoittaa näin. Armo teille ja rauha häneltä, joka on, joka oli ja joka on tuleva, ja niiltä 7 hengiltä, jotka ovat hänen valtaistuimensa edessä. Ja näitä pieniä Jeesuksen kirjelähetyksiä 7 seurakunnalle, ne ovat luettavissa täällä ilmestyskirjan luvuissa 2 ja 3. Näitä seurakuntia on Efesos, Smyrna, Pergamon, Thyatira, Sardes, Philadelphia ja Laodikeia. Ja voidaan ajatella niin, että nämä kirjeet on meillekin tänään tärkeitä ja mielenkiintoisia luettavia, koska mä uskoisin näin, että paitsi että nämä kertoo siitä tilanteesta tuolloin Johanneksen elinaikana, Johannes eli ensimmäisellä vuosisadalla, kuoli ehkä noin vuonna 96 jälkeen Kristuksen. Ja ilman muuta näiden kirjeiden kirjaimellisin ja ensisijaisen merkitys on todellakin kertoa siitä tilanteesta näille seurakunnille, missä he silloin elivät. Mutta uskon kuitenkin näin, että se syy, miksi ne ovat meillekin välitetyt Raamatun sivuilla, on se, että ne tilannetta, jossa eri seurakunnat voivat meidänkin tänäkin päivänä olla. Joidenkin mukaan tämä saattaa myöskin symbolisoida ylipäätänsä kirkkohistorian kehitystä viimeisen 2000 vuoden aikana. Voi olla niinkin, ja silloin voisi kuvitella niin, että tuo ensimmäinen seurakunta Efesos kuvaisi tuota apostolista alkuseurakunnan aikaa. Siinä ensimmäisellä vuosisadalla, sanotaan vuodesta 30 vuoteen noin 100 jälkeen Kristuksen. Ja se osittain tuntuisi sopivankin ihan hyvin tuohon Efesoksen tilanteeseen. Ja sitten kun mennään näissä seurakunnissa eteenpäin, niin ne kuvaisivat aina sitä myöhempää kirkkohistoriallista seurakuntajaksoa. Ja voi olla, että näin on, mutta että ehkä kuitenkin etusijassa jokainen näistä kirjeistä, jokainen näistä seurakunnasta edustaa sellaisia seurakuntatyyppejä, jotka ovat viimeisen 2000 vuoden aikana aina olleet jossakin päin maailmaa ja kristikuntaa olemassa. Uskoisin, että tämä on se paras tulkinta näistä seurakunnista. Mutta joka tapauksessa ylipäätänsä muuten tämä ilmestyskirja, niin sehän on erittäin tärkeää ja mielenkiintoista luettavaa. Nimittäin heti tuossa jakeessa 3 ensimmäisessä luvussa
Jeesus sanoo näin: autua se, joka lukee, ja autuaita ne, jotka kuulevat tämän profetian sanat ja ottavat varteen sen, mitä siihen on kirjoitettu. Itse asiassa missään muussa Raamatun kirjeessä ei näin voimakkaasti kehoteta lukemaan juuri tätä kirjaa ja tutkimaan sen sisältöä. Joten tehdään mekin sitä. Ja ajattelin, että nyt käyn nämä kaikki 7 seurakuntaa läpi eri podcast-jaksoissa ja aloitetaan nyt tästä ensimmäisestä seurakunnasta, jota kuvataan luvussa 2. Ensimmäiset 7 jaetta, ne ovat kirje Efesokselle. Nämä kaikki kirjeet on oikeastaan aika samantyyppisessä formaatissa. Nämä kaikki alkaa tällaisella alkutervehdyksellä ja alkaa sanoilla niin kuin Efesoksella sanotaan Efesoksen seurakunnan enkelille kirjoita. Ja samaten jatkossa kaikkien näiden seurakunnan enkeliä tervehditään heti aluksi. Tarkoittaako tämä enkeli todella enkeliä, tällaista Jumalan palvelijaa henkimaailmassa? Voi ajatella näin, että jokaisella kristillisellä seurakunnalla on oma suojelusenkelinsä tai ohjaava enkelinsä, joka välittää sitten seurakunnan asioita taivaalliselle valtaistuimelle ja takaisinpäin. Voi olla, että tämä vaan viittaa siihen seurakunnan inhimilliseen johtajaan, seurakunnan johtavaan pastoriin tai näin. Ja sitten tämän alkutervehdyksen jälkeen Jeesus aina luonnehtii itseänsä uniikilla tavalla jokaiselle seurakunnalle. Esimerkiksi Efesolle Jeesus ilmaisee itsensä näin. Näin sanoo hän, joka pitää niitä 7 tähteä oikeassa kädessään ja joka käyskentelee 7 kultaisen lampunjalan keskellä. Eli tässä Jeesus ilmestyy tällaisena 7 tähden hallussa pitäjänä. Nämä varmaan kuvaa näitä 7 seurakuntaa ja Jeesus käyskentelee näiden 7 kultaisen lampunjalan keskellä. Nämäkin varmaan kuvaa näitä seurakuntia. Ja tässä on huomioarvoista se, että todella Jeesus kulkee näiden kaikkien seurakuntien keskellä. Tarkastelee niitä, huolehtii, rukoilee näiden seurakuntien puolesta ja pitää niistä huolta. Ja sitten näitä seurakuntia luonnehditaan. Yleensä Jeesus ensin kehuu, rohkaisee näitä seurakuntia ja sitten myöskin useassa tapauksessa myöskin kritisoi näitä seurakuntia. Haastaa näitä seurakuntia läheisempään yhteyteen itsensä kanssa. Ja sitten on lopputervehdykset. Kaikki nämä päättyvät tällaiseen lausahdukseen, että jolla on korva se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Eli tässäkin Jeesus kehottaa meitä tarkkaamaan, mitä Jeesus tässä haluaa näille seurakunnille sanoa ja ehkä myöskin minulle ja sinulle juuri tänään. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen loppulause. Esimerkiksi Efesoksella Jeesus sanoo, sen joka voittaa, minä annan syödä elämän puusta, joka on Jumalan paratiisissa. Eli tässä voittajalle luvataan hedelmiä elämän puusta iankaikkisessa Jumalan valtakunnassa. Tosiaankin moni näistä seurakunnista saa erityisiä kiitoksia. Esimerkiksi Efesosta kiitetään siitä, että se on ollut ahkera, tehnyt ahkerasti Jumalan valtakunnan työtä ja on ollut siinä kestävä, on tehnyt paljon työtä. Jeesus sanoo luku 2, jae 2 Efesoksen seurakunnalle näin, minä tiedän sinun tekosi, vaivan näkösi ja kestävyytesi. Tiedän myös, että et voi sietää pahoja ihmisiä ja että olet koetellut niitä, jotka sanovat olevansa apostoleja, vaikka eivät ole, ja olet havainnut heidät valehtelijoiksi. Sinulla on kestävyyttä ja paljon olet kärsinyt minun nimeni tähden, etkä ole väsynyt. Efesoksen seurakunta sai kärsiä vainoa
ihan niin kuin se alkuseurakunta muutenkin, mutta Efesoksen seurakunta oli rohkea, julisti pelottomasti Jumalan valtakuntaa ja oli ahkera siinä Jumalan valtakunnan työssä. Tämä Efeso-kaupunki oli tuolloin suuri, rikas, menestyvä kaupunki. Se oli Aasian provinssin pääkaupunki. Ja historian kirjoitukset kertovat, että roomalaiskautena siellä oli noin 200 000 asukasta. Eli varsin suuri asutuskeskus. Tämän kaupungin henkinen keskus oli Artemis eli Diana-jumalattelen temppeli. Ja tuo temppeli, se oli yksi maailman 7 antiikin ihmeestä. Kerrotaan, että tuo temppeli oli tehty marmorista. Se oli 125 metriä pitkä ja 60 metriä leveä. Eli todella upea näky, valkoista marmoria hohtava suuri temppeli. Se oli Efeson ylpeys. Ja tuon temppelin, itse asiassa koko Efeson kaupungin tunnus oli mehiläinen. Ja se ehkä kuvaakin hyvin tota ahkeruutta ja touhukkuutta, mikä tuota kaupunkia varmasti leimasi. Tuossa kaupungissa oli suuri ulkoilmateatteri. Siihen mahtui 25 000 katsojaa. Siellä pidettiin urheilukilpailuja, teatteriesityksiä ynnä muita viihdetilaisuuksia. Tuon Efesoksen kaupungin läpikulki pääkatu. Se oli marmorilla päällystetty. Siksi sen nimi olikin Marmorikatu. Ja se oli noin 600 metriä pitkä. Se katu alkoi juuri tuosta teatterista ja kulki sitten läpi koko kaupungin aina kaupungin vilkkaaseen satamaan asti. Ja tuo satama olikin yksi tuon ajan antiikin kaupankäynnin tärkeitä keskuksia. Sittemmin tuo kaupunki joutui Turkin haltuun 1300-luvulla. Ja nykyään Efesoksessa voi käydä tutustumassa. Se on suosittu turistikohde. Siellä on Efeson rauniot. Ne on kaivettu esiin 1800-luvun lopulla. Ja siellä paljon turisteja käy. Itsekin olen käynyt siellä katsomassa niitä upeita kohteita, raunioita ja noita temppelin jäännöksiä. Ja sen lisäksi tämä on myöskin kristinuskon kannalta tietenkin hyvin merkittävä paikka. Siellä on muun muassa Johanneksen hauta, ainakin paikka, jossa uskotaan Johanneksen, siis apostoli Johanneksen, ilmestyskirjan kirjoittajan haudatun. Ja siellä on myöskin Neitsyt Marian kirkko, joka perimätiedon mukaan on myöskin Jeesuksen äidin Marian hautapaikka. Perimätiedon mukaan nimittäin apostoli Johannes ja Jeesuksen äiti Maria asuivat Efesoksessa vanhoilla päivillään. Johannes toimi seurakunnan johtajana ilmeisesti kuolemaansa asti, joka siis tapahtui noin vuonna 96 jälkeen Kristuksen. Noin 7 kilometrin päässä Efesoksen keskustasta sijaitsee kivitalo, joka on muutettu kappeliksi. Ja se on myöskin tämmöinen tärkeä pyhiinvaelluspaikka, koska sitä pidetään Marian viimeisenä asuinpaikkana. Ja sen lisäksi tuolla Efesoksessahan siis toimivat hyvin monet alkukirkon tärkeät henkilöt. Paavalihan toimi siellä. Efesossa oli Paavalin yksi tärkeä tukikohta. Paavali asui siellä pitkään ja johti tätä seurakuntaa, jonka hän oli perustanut. Siellä toimivat myös Akulas ja Priskilla, joita kuvataan apostolien tekojen luvussa 18, sekä Paavalin oppipoika Timoteos, joka hänkin oli seurakunnan johtajana melko pitkään. Joten tuolla Efesoksen kaupungissa kristillinen julistus, sillä oli vahva jalansija ja aikakautensa parhaimmat julistajat toimivat Efesoksessa. Apollos toimi siellä myöskin ja Paavali opetti muun muassa 2 vuotta tuolla Efesoksessa Tyrannuksen koulussa. Mutta joten se oli hyvin hengellisesti voimakas ja rikas ja
hengellisen työn täyttämä seurakunta. Siinä mielessä hyvin vahva ja kuuluisa seurakunta ja siellä sai hyvää opetusta ja uskon sisältö oli varmasti oikea ja oikea oppista. Mutta tuo Efesoksen kaupunki muuten, sen moraalinen tila oli hyvin huono. Siellähän palveltiin epäjumalia, tuota Artemis-jumalaa. Siellä juopoteltiin, moraali oli alhainen. Ja apostolien tekojen luvussa 19 siellähän kerrotaan, miten Paavali joutui hopeaseppä Demetriuksen aiheuttaman mellakan kohteeksi ja väkivallan kohteeksi. Demetrius oli huolissaan siitä, miten hänen epäjumalan kuva ja temppelipienoismalli bisneksensä lähtee alamäkeen, kun Paavali julistaa Jumalan valtakuntaa ja Jeesuksen ylösnousemusta ja evankeliumia ja ymmärsi, että tämä heikentää hänen taloudellista menestystään ja masinoi tällaisen melkoisen mellakan. No, Efesosta tosiaankin kehutaan ja kannustetaan, että sen ei tulisi jatkossakaan antaa periksi. Efesos nimi sinänsä merkitsee ilmeisestikin haluttavaa, kaunista ja täydellistä. Ja sitä se hengellisesti katsoen olikin. Se oli apostolien opetuksen jäljiltä hyvässä kunnossa. Vuosikymmenet olivat kuitenkin tässä kuluneet. Eli aivan se ensimmäisten apostolien julistus ehkä jo hiukan alkoi vaimentua ja seurakuntaan oli syntynyt ikään kuin jo toisen sukupolven kristittyjä. Paitsi että siellä oli vielä ihan näitä alkuperäisiä, jopa apostoli Johannes vielä, niin moni näistä ensimmäisen sukupolven kristityistä oli jo kuollut ja toinen sukupolvi oli astunut sitten seurakunnan toimintoihin mukaan. Efesos saa tunnustusta vaivannäöstä ja kärsivällisyydestä ja siitä, ettei se sietänyt pahoja. Se oli joutunut kärsimään paljon vainoa, mutta ei ollut uupunut, vaikka se oli joutunut elämään monissa ahdistuksissa ja vainoissa. Sillä lisäksi tämä Efesos saa kiitosta myöskin siitä, että jakeessa 6 sanotaan, se sinussa kuitenkin on hyvä, että vihaat nikolaittojen tekoja, joita minäkin vihaan. Mikä on tämä nikolaittajien oppi? Siitä ei enää ole aivan selvää tietoa, mikä se on, mutta uskotaan niin, että se varmaankin liittyy jollakin tavalla epäjumalan palvelukseen ja myöskin sellaisen yleiseen moraalittomuuteen. Tuo nimi Nikolaus, sehän merkitsee kansan kukistaja. Yksi tulkinta siitä Nikolauksen opista on se, että se olisi tällainen muiden uskovaisten yläpuolelle pyrkivä virkamiespappeus, ylempi pappisluokka, jossa tämmöinen niin kuin alkuseurakunnan omainen aika matalan hierarkian seurakuntamalli olisi muuttumassa tällaisen ylemmän pappisluokan virkamiespappeuteen. Mutta ehkä parempi tulkinta voisi olla se, että tämä Nikolaittain oppi viittaa jonkinlaiseen gnostiseen lahkoon, joka kirkkohistorian mukaan todella vaikutti ensimmäisellä ja vielä toisella vuosisadalla hyvin vahvasti. Ja siinä sen opin sisältö oli se, että se opetti valheellista armoa, tämmöistä halpaa armoa. Ja sitä, että uskovilla on täysi vapaus tehdä syntiä ja myöskin palvoa epäjumalia. Koska kristityt eli armon pohjalta ja silloin nämä Jumalan vanhat 10 käskyä ja Mooseksen laki ei millään tavalla sitoneet heitä. Ja tämä armo ikään kuin muutettiin tämmöiseksi täysin rajattomaksi tai tämmöiseksi täysin halvaksi muodoksi, tämmöiseksi valhearmoksi, jonka mukaan kristityn elämäntavalla ei ollut mitään merkitystä. Kirkkoisä Ignatius nimittäin kirjoittaa
seurakuntaa kuvaavassa kirjeessään näin, että karttakaa myös nikolaittoja, jotka rakastavat nautintoja ja antautuvat parjaavaan puheeseen. Eli tässä Ignatius viittaa juuri tämmöisen moraalittomaan käytökseen. Samoin kirkkoisä Ireneus mainitsee myöskin tästä lahkostaan näin, että nikolaittat ovat sen Nikolauksen seuraajia, joka oli yksi 7 diakonista, jotka apostolit asettivat. He johtavat ihmisiä elämään hillittömän armon mukaan. Tämän opin luonne on osoitettu jo ilmestyskirjassa välinpitämättömyytenä aviorikosten ja epäjumalille uhratun lihan syöntiin. Eli tämä Nikolaitten oppi viittaa juurikin tämmöiseen epäjumalan palvelukseen. Ajateltiin, että kunhan palvelee oikeaa Jumalaa, niin voi palvella samalla myöskin epäjumalia ja olla mukana epäjumalan palveluksessa. Ja myöskin se, että moraalilla ei ole mitään väliä. Ja aviorikoksilla ei ole väliä, vaan armo riittää kaikkeen tällaisen. Mitä se tietenkin riittääkin, mikäli ihminen tekee parannuksen ja katuu, mutta tässä Nikolauksen opissa tällaista parannuksen tekemistä ei julistettu, vaan pelkästään armoa ilman mitään kääntymistä ja syntien anteeksi pyytämistä ja katumusta. Eli tätä myöskin Efesoksen seurakunta vastusti ja siitä Jeesus kiittelee Efesoksen seurakuntaa. Tätä Efesosta myöskin kuitenkin moititaan ja aika vahvalla tavalla. Nimittäin täällä sitten jakeessa 4 sanotaan aika järisyttävät nuhteet tälle Efesokselle kaikesta huolimatta. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensirakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut, tee parannus ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et tee parannusta, minä tulen luoksesi ja siirrän lampun jalkasi paikaltaan. Eli tässä aika vahvasti Jeesus kritisoi seurakuntaa, huolimatta siitä, että se oli niin täynnä hyvää opetusta ja se oli perustettu apostolien opetuksen pohjalle. Niin nyt sitten, kun sukupolvi oli jo vaihtunut, niin seurakuntaan nuhdellaan ensirakkauden hylkäämisestä. Eli se uskoon tulossa tapahtuva ihana armon kokemus, sen ymmärtäminen, että nyt olen saanut syntini anteeksi ja olen syntynyt Jumalan lapseksi, se pelastuksen riemu ja ilo ja sen synnyttämä rakkaus Jeesukseen, se ensirakkaus, se oli alkanut vaimentua ja kadota tämän seurakuntalaisten keskuudesta. Ja tämä on varmaan meille kaikille kristityille myöskin semmoinen muistettava asia, että vaikka olemme kääntyneet kristityiksi, tulleet uskoon ehkä vuosia, ehkä vuosikymmeniä sitten, niin Jeesus haluaa meille painottaa sitä, että pidetään yhteys Jeesuksen aina kunnossa, elävänä, aktiivisena. Ollaan Jeesuksen yhteydessä ja pidetään huolta siitä, että meidän rakkautemme ja läheisyytemme Jeesukseen säilyy elävänä ja rikkaana ja hedelmällisenä, niin että emme unohda sitä armoa ja sitä pelastusta, minkä olemme lahjaksi saaneet. Eli tämä on tämmöinen vähän huolestunut yleisilme tällä Efeson seurakunnan tilanteella, koska tosiaankin se ensirakkaus oli päässyt väljähtymään. Ja vaikka siis seurakunta piti kiinni oikeasta opista, vastusti ja vihasi näitä harhaoppeja, tällaista epäjumalan palvelusta, eli se piti kiinni totuudesta, mutta kuitenkin tähän totuuteenkin
pitäisi liittyä se rakkaus, se ensirakkaus, vahva armon ja kiitollisuuden kokemus. Seurakunta oli kiireinen, siellä oli paljon hengellistä hyvää työtä. Se oli rikas ja menestyvä seurakunta hengellisessä mielessäkin, mutta se ensirakkaus oli unohtunut. Eli tämä oli jo tämmöinen useita vuosikymmeniä vanha seurakunta. Siinä ei ollut enää sitä samaa rakkautta Kristukseen kuin juuri pelastetuilla. Kirkkohistoria kertoo, että mitä ilmeisemminkin ja kirkkoisä Ignatius kirjoituksissaan todistaa, että tämä seurakunta elpyi varmaankin tämän kirjeen perusteella ja seurakunta todella teki parannusta ja mitä ilmeisemminkin palasi tähän ensirakkauden pyhän hengen tuleen ja paloon kristittyjen sydämessä. Mutta sitten kirkkohistoria kertoo myöskin, että tämä sitten pikkuhiljaa kuitenkin jälleen sitten pääsi sammumaan tämä ensirakkauden tuli ja pyhän hengen tuli uskovien sydämestä. Nimittäin sitten jo 3. vuosisadalla tämä seurakunta, Efeson seurakunta, mitä ilmeisemminkin oli jo melko lailla kuihtunut. Ja tänä päivänähän siellä on pelkästään rauniot ja vanhat kappelit jäljellä, mutta seurakunta on kuollut. Eli tämä Efeson seurakunta muistuttaa meille tästä. Toisaalta se rohkaisee meitä olemaan kestävä uskossa, ahkeroimaan hyviä tekoja ja vastustamaan väärää opetusta, mutta myöskin haastaa meitä pitämään niin sanotusti meidän tilivälimme kunnossa Jumalan kanssa, pitämään sen ensirakkauden palavana meidän sydämessämme. Jeesus esittäytyy tälle Efeson seurakunnalle Herrana ja ylimmäisenä pappina. Ja mikäli uskovat pitävät kiinni tästä uskostaan ja armostaan ja ensirakkaudestaan myöskin, niin Jeesus lupaa, että nämä voittajat saavat syödä elämän puusta ja pääsevät iankaikkiseen elämään Jumalan paratiisiin ja Jumalan valtakuntaan. Joten pysytään vahvana uskossa ja käännytään Herran puoleen. Pyydetään, että hän saisi sytyttää meissä ensirakkauden palon, sen pelastuksen ilon, kiitollisuuden, jonka vain Kristus voi sinulle ja minulle antaa. Siunausta päivääsi. Maranata, Herramme tulee. Herran Jeesuksen Kristuksen armo olkoon teidän kaikkien kanssa.